Terve! Tässä videossa näette, kuinka hyvä vai huono olen. Video loppuu heti kun kuolen. Mennään videoon siis. Ensimmäinen mappi läpäisty. Mennään uuteen. Otetaan täältä vaikka base after base. Ei vittu, mä kuolin tossa. No mennään X-steppiin, kun mä oon just päässyt sen läpi, niin mä voin kokeilla näyttää sen teille, kun mä pääsen sen läpi. Mä nyt vielä pelaan tämän jälkeen jonkun näistä mapeista, että ei mene liian lyhyeksi tää video. Tää oli aika lyhyt video, kun kuolin melkein heti. Mä yritän pelata teille näitä. Yritän näyttää teille, kun mä pääsen. Ei vittu. No, mennään yrittää vaikka toi Glukkerfunkki. No, mä en oo päässyt tätä läpi, mutta mä yritän näyttää teille, että mä oon nyt tässä kehittynyt aika hyvin. Silleen, että mä oon päässyt ainakin melkein puoleen väliin. Vittu, kun mä hikoilen tällä hetkellä. Tää kohta mä oon jäänyt. Mut joo, nähdään ensi videossa. Voit tehdä näitä katseamappeja nimellä Maskeri tänne. Joo. Se olisi ensi video, joten moro!